Jahas. Tervetuloa vaan uuden videon pariin. Ja tosiaan nyt on tämä paahtopaisti Mr. Panni, niin tämmönen patonkipötkylä testissä. Ja tosiaan nyt tää oli -30%. Toivottavasti täältä vähän tässä vaiheessa, niin näitä. Tosiaan kotimainen tuote. Katsotaanpa vähän mitä se on syönyt. Joo, täällähän on pari kappaletta tämmösiä. Mitäs täällä on? Sitten on kastiketta. Tehdäänpä tämmönen temppu, että ennen kuin pannaan tuonne uuni, niin pannaan halakin tuo jo siinä on semmonen pointti tässä, että tehdään toinen nyt sitten tuommoinen tuunattu versio ja noin. Meillä on tänne hyvinkin vakiota evästä, eli pannaan kylmäsavulohta sinne väliin ja sitten mä ajattelin, että vois kokeilla ihan tämmöstä kans sinne väliin. Mutta joo, mä ajattelin tuossa, kun tuo uuni lämpiää, niin otetaan seuraavaksi sitten testit, kun ne tulee valmiiksi tuosta, niin katsotaan vähän, että minkälaisia tämä on sitten. Mutta joo, pieni hetki. No niin, nythän meillä on jo on niin sanotusti valmiina tässä, niin meinasin unohtaa laittaa kuvauksen päälle. Mutta joo, laitetaan vielä tähän niin valkosipulin jauhoa tähän niin sanottuun tuunattuun versioon. Onpahan sitten laitettu. Otetaan vaan ja laitetaan sitten niinku tuohon, että mutta nää äkekseltä, niin tässä on täytyy sanoa kyllä, että kun otin tuolta uunista pois, niin tuli semmonen tuoksu niinku ois kaasurille tehty makkaran, mitä on joskus tuolla kaatokilpailussa, kun on ollut, niin semmonen tuoksu pelähti ensimmäisenä. Otetaanpa tästä niin nyt tämmönen tuunaamaton versio ja katsotaan pallaanko mulla suu tässä heti vai mitä tässä käypi. Tosiaan 5 minuuttia oli nuo tossa vain. Niin katsotaanpa. Just sopiva. No. Sanotaanko, että tämä normiversio on arvosanaltaan niin 2/5. Katsotaanpa sitten tämä tuunattu versio, mitä täältä sanotaan. Nouseeko tässä arvosanat mihinkään? Mutta täytyy sanoa, että ei ihan niin hyvä oo kuin ne, mitä minä olen aikaisemmin testannut, että no niin.
noinkin pienellä tuunauksella, niin nyt hypättiin jo 4/5. Annan tälle tuunatulle version. Mutta voidaan sanoa, että tällä kertaa tuunaus onnistui. Kyllä. Tosiaan minä laitan tähän, jos se onnistuu, niin videon loppuun, niin noita videoita noista muistakin pannini hommista, mitä minä olen tehnyt noita testejä, mutta joo, näihin tunnelmiin ja katsotaanpa seuraavassa videossa sitten taas. Se on täältä tähän.